Ketä kuuluisia urheilijoita olet haastatellut? No, niitä urheilijoita on varmasti monia yleensä semmoisissa isossa kisoissa, niin Mixed Zonelle tulee vuorollaan, kuka milloinkin tulee, mutta esimerkiksi varmaan Kaisa Mäkäräinen, entinen keihäheiton maailmanmestari Aki Parviainen, kaikkien aikojen salibändin virtuosi Janne Tähkä, tämmöisiä kotimaisia varmasti ensimmäisenä tulee mieleen. Ja totta kai semmoisia ulkomaalaisiakin staroja siellä on aina nähnyt, mutta semmoinen varsinainen haastattelu, että ihan kahden kesken oltaisiin, niin niitä nyt ei, niillä ei pääse pröystäille. Minkälaisia tilanteita ne yleensä on, kun urheilijoita haastatellaan? Ne riippuu vähän urheilijasta ja tietysti siitä, että missä heitä haastatellaan. Jos on tuommoinen yleinen hälinätilanne, niin nehän on hyvinkin levottomia tilanteita, että ihmiset työntelee mikkiä urheilijan naama eteen. Ja urheilija yrittää sitten parhaansa mukaan selvityä ja vastata, onko nyt menestynyt vai ei ole menestynyt. Siitäkin riippuu, että joskus urheilija on heikon suorituksen jälkeen hieman ärtynyt sitten saman tien, kun siinä on toimittaja lauma ympärillä. Ja sitten jos on sovittu tällaisia etukäteen haastatteluja ihan kahden kesken, niin ne voi olla hyvinkin lepposia juttuhetkiä ja miellyttäviä molemmin puolin. Minkä verran tämä sinun työ sitten pitää sisällään tämmöisissä urheilutapahtumissa käymistä? Onneksi se pitää hyvin paljon sitä sisällä, että ihan viikoittain on erilaisia otteluita ja tapahtumia ja sitten vuositasolla jonkun verran myös tämmöisiä ulkomaan komennuksia. Esimerkiksi viimeksi olin koripallo EM-kisossa 2 viikkoa Liettuassa ja seuraavan kerran lähden sitten ainakin heinäkuussa lähden sitten olympialaisiin Lontooseen 8,5 viikkoa. Että kyllä se paljon pitää ja nehän pitää sisällä ja ne on oikeastaan tämän työn suola, että jos tässä pitäisi vain istua näyttöpäätteen ääressä ja taitella muiden virtuosien juttuja, niin se kävisi sitten aika tylsäksi. Minkälaisia nämä ulkomaan komennukset sitten on? No ne on raskaita, että ne ei ole mitään lomamatkoja sinällä, että ei siellä niinku kirkkoja ja museoita käydä katselemassa, että ne on hyvinkin pitkiä päiviä, että jos esimerkiksi luetaan yleisurheilukilpailut, joissa olin Barcelonassa viimeksi EM-kisossa, niin aamupäivät on aamupäiväkarsinta ja sitten on muutama päivä huili, jolloin käyt vähän tankkaamassa ja sitten on iltakisat, että kyllä ne on niin kuin aamusta iltaan kisoja ja tapahtumia ja siihen sitten pitää jutut tehdä päälle, niin kyllä ne aika työntäytteisiä, mutta erittäin antoisia. Siellä näkee muita toimittajakollegoita ja kyllä siellä joskus ennättää vähän hauskaakin pitää.